ihan herlevi hyvää pad thai. Cap on cap. Cap on cap. Jaha, sitten tehdään yksi lempiruistani kaukoiden mailta nimeltä pad thai. Pad thai me tarvitaan tietenkin nuudeleita, broileripaistileikettä, vähän latikan sekaan rintavilettä käytetään mihinkään ruokaan. Sitten tarvitaan suolapähkinää, korianteria, porkkanaa, limeä, hili. Yksi hili. Sitten tarvitaan erinäisiä kastikkeita, kuten osterikastiketta, kalakastiketta ja riisiviinietikkata, kaalia ja kananmunia. Nyt lähdetään tästä veivaa. Mä haluun veivaa, veivaa. Mä haluun sen puukon. No blunt weapon. No blunt weapon, kiitos. Okei, lähdetään veivaa, eli panna tosta perkeitin tulille. Keitellään noin uudelit tässä. Täältä on pussi pois. Montas me tarvitaan? Yksi klassikki ja yksi chili. Okei, ja sitten otetaan paistipannu. Missä se on? No kuule, en oo sanonut, kun en tiedä. Tää? Mie tuli vähän soitellen tähän. Näköjään. Eli paistetaan kanat ja systeemit tässä valmiiksi. Öljyä. Löytyy. Katikainen onko. Tossa. Noniin, pikku öljy tuohon pannulle. Eka otetaan porkkanaa. Karketa raastetta vaan. Paistetaan kaikki. No kanat ekaa, sit rehut perään, sit nuudelit perään, soosit perään, mausteet perään ja pumppiu kananmunet sinne. Tää oli tosta noin tommonen pala. Tää kannattaa muistaa ottaa kelmu tästä pois. On nimittäin kerran käynyt yhdessä kokkikisassa Norjassa sillä tavalla, että olin Suomen edustajana PM-kokkauskilpailussa. Sitten kysyi päätuomari Hans Vili Välimäeltä kisan jälkeen, että no kerropas nyt ihan niinku palaute. Näin niinku mies miehelle, että miten meni. Hans sanoi, että no ota ensi kerralla se kelmo sit kalan päältä pois, se on kivempi syyä. Ei se mitään, semmoista käy väliin. Yksi sipuli palaus. Eli täällä on kaksi porkkanaa, vähän kaalia, vähän sipulia. Nyt paloina pannu tulille. Sitten leikataan nämä kanat vähän pienemmiksi paloiksi. Ota välihuikka, ettei kuivu. En mä tiedä. Tiedät vaan, että löytyy jos. Joo, parikin paletta näitä paistileikkeitä. Nämä on hyviä. Enemmän makua, parempi rakenne. Rintafile vähän kuivaa kamaa. Ei me sitä Ossin kanssa. Sitten vesi tonne, sitten tosta hatu päähän. Sitten antaa ottaa vähän aikaa. 3 minuuttia. 3 minuuttia suurin piirtein. Sitten kanat tuohon pannulle. Sehän sihisee siinä jo oikein hienosti. Pattaihan on klassikko. Se on varmaan yksi länsimaisimmista tavallaan makumaailmalta. Niin. Sehän on niinku taimalainen makaronilaatikko. Vähän niinku semmoinen. On hyvä. Varsinkin kun hemuli laittaa, niin tulee näpäkki. Kyllä. Sulaa pääket varaa ottaa murskaimeen. Varovasti veitseterä tänne päin. Älä riko ittees, niin tällä. Mä pidän tätä kulmaa ylhäällä. Jos täällä on ilmaa, jos mä vedän täysin tohon, niin sehän levähtää. Mä kulma kerrallaan, niin ei tuo pussi mene rikki. Tää on semmonen ihan semmoisi mujuks tää. Täällä on pähkinä murska valmiina. Nyt on pakko tulla ihan virheen merkiksi nostaa käsi pystyyn. Varmaan tärkein sulle tässä oli se kevätsipuli. Mä eilen menin kauppaan, niin just ennen mua niin yksi nainen otti 2 viimeistä. Joten tästä reseptistä puuttuu nyt kevätsipuli ja se on tärkeä sulle. Pahoittelut. Ei mitään. Miltä nyt tuntuu? Viimeinen työpäiväni. Mä leikkaan noin korianterit valmiiksi tohon kanssa. Se alkaa olemaan systeemi niin kuin kuosissa pikkuhiljaa. Tää alkaa tässä. Hyvä väri. Sitten rehu perään. Noin saa paistua tossa hetken aikaa. Limen lohko mä vedän tosta eka yhden puoliksi. Sitten koristeeksi lohkoja vähän. Noin. Tää alkaa niinku misa pikkuhiljaa kunnossa. Paistetaan ton wokki edelleen. Saadaan vihannekset pehmentymään. Hyvä tuoksu lähtee. Ja sit täällä kato, tässä on tää siviletti truntta. Niin tosta vaan. Täällä on kypsä nuudeli. Se tulee tuolle perään. Tulee aika reilu pannu, mutta ei se haittaa. Ei. Sitten kalakastiketta tosta. Varmaan sellainen ruokalusikallinen ehkä vähän päälle. Se on vähän maun mukaan. Pannaan tuo yksi chili tonne mukaan. Ossihan tykkää tulisesta, niin täältä lähtee. Kyllä. Vähän riisiviini etikkaa. Sitten osterikastiket. Tätä tulee sitten vähän reilummin. Yhden limen mehu. Sitten täällä. Kastike kunnolla tuonne joka paikkaan. Ai, kun näyttää hyvältä. Sitten pannaan tänne vähän tätä pähkinää mukaan. Se tulee myös tuohon päälle. Sama koskee tätä korianteria. Tekstuuria. Tää on niinku valmis. Huumaa! Annostelepa sä siitä. Tuosta. On hyvä. Tuosta vielä päällimunat tuohon. Tuosta vähän noita ituja sinne. Pähkinää päälle oikein rajusti. Korianteria. Sitten vielä munat. Muna tulee vielä päälle tuohon. Se alkaa olla melkein siinä. Kyllä tää on sellainen periaatteessa vähän niinku pikaruoka. Kyllä. Pad thai. Cap on cap. Cap on cap. Älä hojo tosta Electroluxin levyä. Oi. Noniin. Mennä käydä sitä pähkinöistä, kun tää on. On hyvä.
Nyt on hemuli hyvä. On sanottava taas. Ilman valetta. Tää on niinku kotona isanissa tää. Pitäis tehdä useammin. Mitä muuta tarvitsee seurata tätä reseptiä vaan? Niin, ja tarkkaa. Voi jättää. Oikein, kato. On sitten hyvä. Jumala on. Säännön maku. Ihan niinku. Pitäis lopettaa, mutta ei pysty. Ei pysty. Kyllä tää on hyvä. Mä en pysty oikein muut sanoa. Ei, kun tää menee kaikki. Niinku niin hyvä. Kiitos katsojille. Pathaa resepti on siinä. Muistapa kokkailla ja käyttää reilusti mausteita ja ostarikastiketta ja kalakastiketta ja kevätsipulia. Ja... mitä nyt ei ole, mutta olisi voinut periaatteessa käyttää. Niin. Mutta ei se nyt tuntee esimään. Ei se ole. Ja kyllä saat jatkaa edelleenkin hommia. Joo, kiva. Tai jälkeen. Rehellisesti tää on paras pattaa tai taimaa ulkopuolella, mitä mä oon syönyt. Mä otan vielä vähän.